4, 3, 2, 1. Voi mennä. Ja sieltä lähtee sitten oikeeta. Lopus nyppy täys. Ja sitten vasemman kautta oikee ylös. Menee jo, erinä menee. Ja sitten heti oikee, vasen perä. Piikkaa siitä. Menee. Ja sitten vasen helppo, oikee helppo pitkä. Sinne vaan vetopäällä vaan. Vähän kirjaa lopussa. Aina mennä vaan. Noin ja siitä nyt kun vasen kääntyy enemmän. Kääntyy. Noin ja sitten vedolle vaan. Ja siitä vasen laitaa ylitte. Menee täys. Anna pyöriä vaan. Ja sitten oikealle ylös. Menee vielä. Menee. Menee siitä. Noin ja nyppy täys. Ja sitten lähtee oikealle. Tiukempi. Ja mennään. Ja siitä vaan. Pikku nyppy. Ja sitten menee oikee täys miinus ylös. Menee. Ja sitten vasen siitä. Vähän pokkaa lisää nypyn jälkeen. Just siitä vaan. Siitä vaan. Ja käännä vaan sinne. Oi. Nyppy. Ja menee. Ja sitten tulee oikee. Anna mennä vaan. Just noin. Ja nyppy yli. Menee. Ja siitä pokkaa vähän vasen. Menee aukee. Ja sieltä niin. Pikku nyppy oikee täys. Ja menee oikee täys. Menee. Anaa vaan. Ja nyt tulee nyppy. Ja sitten pudottava vasen. Merkeltä joku 50. Noin oikee. Ja sitten pudottava vasen alas. Hämää. Puun oikealta puolelta. Ja pudottava vasen alas. Sillalle. Noin. Ja sitten oikee. On vähän tiukempi. Noin. Ja sitten mennään. Näet tonkin itse. Eri kirraa vähän. Yksi pienempää veto vaan. Noin, siitä vaan. Hanaa. Noin. Ja oikee. Kääntyy vähän lisää. Kääntyy. Noin. Ja sitten nyppy ja oikee. Ja heti risteys oikee. Tuolta noin. Etupisto oikee lopus yli. Ja sinne vaan. Käännä vaan. Noin. Jatkuu oikee. Ko. Noin. Ja siitä pitkä vasen. Pyörä sisään vaan ja vetoo. Ja oikee. Menee. Vähän suppaa. Ja vasen kestää. Ja sitten nypyn jälkeen lähtee oikee. On vähän tiukempi. Just noin. Oikee. Ja sitten risteys oikee. On piirretty pyöreäksi. Ja kääntyy ihan tonne noin. Ja sitten vasen. Ja nyt ollaan pieneen sitten. Nyt tarkasti. Ja vasen menee. Ja sitten sieltä lähtee vasen ylös. Vähän ahdas sumppu. Ja sinne vaan. Pidä uras sitten. Ja nypyn päältä lähtee oikee. Menee vielä. Noin ja nyt on oikee tosta. Ja sitten sieltä vasen. Aukee. Ja oikee helppo alas. Joo. Ja vasen samanlainen. Vähän kireempi. Ja uras vaan. Noin. Ja sieltä nyppy oikee. Ei oo mikään järin paha. Käännä vaan. Ja sitten sumppu vasen. Noin. Ja oikee. Vähän menee sumppuun. Ja vasen siitä. Menee vielä. En mä uskalla. Ja siitä. Ja nyt nyppy oikee. Ja vasen heti. Hämää. Ja sieltä sitten oikeeta. Juu. Pidä uras. Nyt on tiukka. On tiukka. Ihan nopeeksi. Kääntyy lisää. Kääntyy. Hyvin tulee. Vaan järki pääs. Nyppy vasen täys. Ja sitten oikee. Ja nyt pokkaa vähän vasemmalle siitä. Ja oikee samanlainen. Ja risteys oikee. Heti nyppy takaa täältä näin. Siitä niin. Ja maltilla. Noin. Vähän isompaa. Menee oikee täys. Ja menee nyppy yli. Ja sitten lähtee oikee. Menee yli vaan. Ja siitä nyppy oikee. Kääntyy vähän enemmän. Noin. Siitä vaan. Sitten mennään tuonne päähaasti ainakin täyttä. Ja menee. Vielä näyttää, että menee. Ja sitten nyppu oikee. Tää vähän piikkaa tosta. Mene vaan. Sinne reikään. Noin. Ja siitä niin. Oikee. Lyhyt oikee. Menee täyttä. Ja sitten vasta vasen. Nyt menee maali vähän vasen. Ja sitten oikee vielä sinne. Ja oikee. Menee maaliin täyttä ja sen jälkeen oikee vähän. Hyvin tulee.